Täällä on oikein viileä. Täällä seikkaillaan. Löydettiin reijät geokätkää. Joo, täällä on kylmä. Lisäksi, että tää tulee höyryyn, niin tää on... Ui vittu mikä kuumotus. Hei, mikä se tyytti siinä on? Fatser Free Beer. Beer. 95. 95. Ui vittu, tää tippuu. Joo, tää on kosteutta. Ei kannata tuu teille graffititelkiä tänne voi posattaa, nyt on paine voi olla vielä päällä. Joo. Se on hyvin mahdollista, että kyllä se posattaa. Luola seikkailua 2K16. Kyllä. Tässä on hyvä kiinni. Tää on nyt mun tanja. Joo. Joo, älä kaadu. Joo, tää on hyvä. Samppa, me tiedät, että sä oot sä. Säästettä vaneri, tosta on niin hyvä tullut takas. Niin katkee heti. Täällä on loskin. Mitä, onko se kaasulaskin? Täällä on joku vitu laskin. Centrum. Miksei se on sekin kaasulaskin pitkä? Vau. Tää muuten on semi-creepin näköinen, tästä on face. Kato totakin. Oh. Toi on joku vanha mikä tää on tämmönen tehdasalo. Ei, tää on entinen bunkkeri. Niin bunkkeri. Tää on vähän creepy, kun mä huomasin vaan ton tossa. Vitu hintti. Älä koske varuuden Se on vitu heikko. Joku on repinyt kuitenkin tää. Ei mä veikkaan, että se on enemmänkin ruosteesta vaan romahtanut. Ei oo kukaan repinyt, se on Onko täällä on jotain, mitä mä en... Tuo on aika tuo. Jotain nauloja noin näyttäis olevan Mitä tossa. vitu sytytysneste? Tää on vittu roikuttaa. Häh? Ei, täällä perällä on joku vitun kamina. On tää ovi. Täällä on joku maalirulla. Täällä on joku graffititaiteilija. Huhhuh. Siinä on kamina, siinä Se on on ovi. auki, mitä vittua? Mikä siellä perällä on? Anna vaan ovi, mikä on. Vittu saa kuumuttavaa. Ui vittu. En oo hetkä. Ei tässä oo kuin pieni tila. Vitusti tynnyreitä. Tuolla on reikä. Hetkinen. Jätkä. Tää ei muuten oo se iso ovi. Ui. Tuossa on koi, perhana matkuu. Onks kaikki ok siellä? Saada meidät avaamaan. Halo? Hyvä. Hitto mä säikähdin, kun mä oon tälläkin pehmeä. Joo, tuossa oli tollanen kiva. Roni, tuu tänne siellä. Kato, tää on tää ovi, mitä Miiko koitti saada meidät avaamaan. Ja näistä jakamaan kivinä ja kaikkea. Tää on tää ovi. Joo. Miiko kusipää homo. Kato, onko sä yritit saada meidät tämmöseen paikkaan. Täällä jatkuu. Mikä vittu? Täällä on Kilpes ylös. No niin, mutta hei, nyt me ollaan ratkaissut Tää on joku ongelmaa, roiku että mihin tää johtaa. Tää on Joo. Hei, tehdäänkö silleen, että te tuutte lähdetään pois. Hei, kattokaa mun perspektiivistä, kuin vitu creepy tää on. Noniin, lähdetään. Tehdäänkö silleen, että sä et enää tee noin? Mä en yhtään tykkää tosta hänestä. Tänne kätkö, just tonne reunaan. No. Noi vitun pulkut siellä sulkamatta sinne oveen ja koputaan tänne, kun tuli paskat koulussa. Lol. Noniin, lähdetään. Vittu kusipäät koputaan.